kuitenkin Rally 1 Fordin ja katsotaan mikä on tahti, kun Jari Huttunen Mikko Lukan kanssa laskeutuu rinnettä alaspäin. Liikkeellä siis viime vuoden 2021 VRC2-luokan MM-hopeamies ja aiemmin myös VRC3-luokan maailmanmestari Jari Huttunen Mikko Lukan kanssa. Ja siis kovinta kalustoa Formula Rally 1 ja saadaan VRC1-luokan pohja-aika pienen hetken kuluttua. Millä numeroilla se sitten alkaa, miten se kirjoitetaan. Siitä vastaa Jari Huttunen Mikko Lukan kanssa. Huttunen ajaa siis ensimmäistä kertaa urallaan nyt Rally 1-luokitetulla autolla. Ei voittoa, mutta hyviä pätkätuloksia varmasti tämä viikonloppu tulee Huttuselle tarjoilemaan. Ja laskeutuu alaspäin ja tuo ykköskuski Fordimiehistä tietysti olisi hyvä valuuttaa tulevia kausia ajatellen kuskimarkkinoille ja Huttunen Mikko Lukan kanssa Jari Tiiron viitayhtiöiden ja muiden sponsoreiden vauhdittamana tulee sitten Harjun asfalttiosuutta Jyväskylän kaupungin tuo tiukka shikaani, se taittuu hyvin ja saadaan Rally 1 pohja-aika pienen hetken kuluttua Jari Huttusen johdolla tuonne taululle ja sitä lähtee hänen jälkeensä sitten tavoittelemaan Adrian Cormaa. 3 minuuttia. Ja katsotaan, Sudisen aika on siellä ja Sudisen aika kyllä lyödään, mutta vajaa 7 sekuntia eli uusi pohja-aika Jari Huttuselle luonnollisesti 2.44.9. 2.44.9. Ja Cormaa on liikkeellä numerolla 16 yhdessä ranskalaisten karttuinsa Alexander Korjan kanssa. Autolla liikkeellä ja katsotaan mikä on hänen vastauksensa tuohon edellä menneen Jari Huttusen aikaan. Pystyykö lyömään tiimikaverinsa pohjaajan täällä Harjun avauksella? Adrian Cormaa laskeutuu tuolta Harjulta ensimmäiseltä kierrokselta alas. Ja tulee sen näköisesti, että täällä ainakin kommentaattorit vähän toteavat, että ei pysty tuohon Huttusen aikaan. Katsotaan sitten mitä Jarno Hatakan ja kumppaneiden silmä kertoo. Kertooko se paremmin totuutta kuin kello lopulta maalissa, kun Adrian Cormaa tulee hetken kuluttua sitten rinteen ja harjanteen päälle toistamiseen. Adrian Cormaa ajoi ensimmäisen MM-rallinsa vuonna 2019 Montesta. Ensimmäinen pohja-aika kirjattiin viime vuonna Safari-rallissa. Voittoja ei miehelle kuitenkaan ole vielä vuotta kirjattu. Erittäin vaikea. Montesta hurja ulosajo volttien kautta. Ruotsista sitten moottoririkko. Kroatiassa pieni ohjausvirhe ja keskeytysten myötä 4 keskeytystä ja parhaimmillaankin ranskalainen Virosta vasta 7. Ja itseluottamus on ollut Andreas Cormaalla hukassa ja kohta voi olla työpaikkakin, jos ei näyttöjala lisää tulemaan. Adrian Cormaa on näin tulossa hetken kuluttua maan. Adrian Cormaa ja kohta sitten saadaan hänelle tuo kellotus tuolta maalipäästä ja hänen jälkeensä sitten lähtee
kanssa. Ja nyt tulee Sulper. Kolmanneksi puolitoista erää meni 0,8. Joka ajaa nyt ensimmäistä kertaa Jyväskylässä VRC-autolla tai Rally 1 autolla vauhtia legendaariseen Petter Sulbergin kohdalla. Arturina Elio. Kauden aikana hakemaan vähän vauhtiakin ja mutta myös VRC-kakkosen puolelta aina hyvän alkukauden jälkeen parhaimmillaan tällä kaudella kotikisastaan Sulberg Ruotsissa 6. ja nyt M-pisteissä 14. Eli ei ole mennyt Oliverin kausi ihan sillä tavalla kuin ehkä alun perin odoteltiin, mutta tuleeko Oliver Sulbergista sitten se tulevaisuuden tiukka taistelukumppani Kalle Rovanperälle? Senkin tulevat vuodet näyttävät, mutta tämä vuosi on ollut kyllä Sulbergille vaikea ja hän on joutunut siis tekemään vauhtia vähän tuolta VRC-kakkosenkin puolelta. Ja nyt sitten ensimmäinen puolikas kohta ajettu tästä Harjun vedosta ja hänen jälkeensä sitten Pierre-Louis Lopé numerolla 7 on lähtöpaikalla valmistautumassa vuoden 2019 VRC-2-luokan maailmanmestari. Sulbergin meno loppuun ja tulee kyllä leveätä ajolinjaa ja se ei kyllä aina vaikka se on niin kivaa katsella, niin välttämättä kello ei siitä kauheasti tykkää. Sektorallin portin alta tullaan rinnet alaspäin, sitten tuo Skodan tiukka oikea ja mäntyjen välistä mennään ja Jarmohan takkaan Oliver Sulbergin meno on vähän tuollaista leveätä aina. No leveätä näyttää olevan ja tuntuu, että vedetään kyllä nyt ihan hakoa kirvessä, niin semmonen tietty rento. Jos vertaa muita VRC-suolten autoja, jotka tässä ovat ajaneet, niin ei voi leveillä vedä kukaan. Väitän, että kello ei ainakaan ole kyllä syyttämään. Oliverin vauhdista ja näyttää siltä, että tässä kohtaa ollaan ihan hivenen liikusta perässä. Se on tietysti ihan kiva juttu meidän. Se on ehdottomasti näin. Ja nyt Huttoseen käy tuo vertailu. 5 sekuntia aikaa tulla maaliin. Mennään ja jäädään kyllä siitä ja jäädään 0,6 sekuntia Huttosesta. Ihan hyvä aloitus Jari Huttoselle. Lyödä kuitenkin Oliver Sulberg tällä yleisön vuoden 2019 VRC-2-luokan maailmanmestari ajankuulassa myös VRC-tä. Eli aiemmin mestaruusvuonnaan 2019 Skodalla 4. Tämän jälkeen Lopé on ajanut kisoja Hyundai VRC-kalustollakin ja sitten kuluvalla kaudella palaa Ford Puma Rally 1, mutta takana vasta 4 kisaa tälle sesongille ja parhaimmillaan Sardiniassa Lopé oli maalissa 4. Ei tule tänä viikonloppuna ehtimään 5 kärkeen millään, mutta jos 10 kärjessä on, niin Lopé saa olla siihen kyllä tyytyväinen. Ja sekin tulee vaatimaan vähän kyllä kuntakuljettajia pieniä apuja, kun Lopén jälkeen lähtöpaikalla valmistautuu numerolla 24. Arvoisa yleisö, se on Esa-Pekka Lappi, joka siellä silloin lähtöviitan alla vuoroa odottelee. Ja tulee pienen hetken kuluttua sieltä liikkeelle lähtemään. 4, 24.
Ja arvoisa yleisö, hei nyt on aika ottaa niitä Suomen lippuja esille. VRC2-luokan vuoden 2016 maailmanmestari ja Suomen MM-rallin edellinen vuoden 2017 voittaja Esa-Pekka Lappi Janne Fermin kanssa Suomen liput esille, otetaan Toyota-liput esille, kun Esa-Pekka Janne Fermin kanssa hetken kuluttua Pierluisto P:n jälkeen liikkeelle lähtee. Viime vuonna Lappi-sektorallista 4. ja nyt siis kauden 5. MM-ralli Esa-Pekka Lapille Janne Fermin kanssa. Ja Pieksämäkeläinen ei ole saanut ihan hirveästi nyt kilometrejä alle, mutta vauhti on kärkipohdinkoon varmasti. Muuten Pierluisto P tekee superhyväksyttävää. Sitten tiukka vasuri ja se taittuu nätisti, se taittuu vauhdikkaasti. Esa-Pekka Lappi tulee hetken kuluttua. Ja nyt on hyvä hyökkäystä päällä. Esa-Pekka Harjun päällä laskeutuu sieltä sitten tuolta erittäin alaspäin. Ja jonkun verran sinne myös pizzaa. Ja voi olla vähän liukaskin tuo ja näyttää, että kello nyt tässä vaiheessa vähän sekaisin. Esa-Pekka on näin paljon ei aikaa ole vielä millään saatu hukattua, mutta meno on hyvän näköistä ja vähän pölyäkin siellä saadaan aikaiseksi ja Suomen lippuja on hienosti. Nyt arvoisa yleisö kannustetaan, annetaan äänen kuulua niin kovaa, että se kuuluu tuonne Toyotan kabiiniin sisään asti. Näin ollaan Sekto Automotiven portilla. Ja sieltä tullaan hyvän näköisesti. Esa-Pekka Lappi, Janne Ferm hänen rinnallaan ja Toyota-lippuja on paljon. Suomen lippuja vielä enempi ja Esa-Pekka Lappi hakee ehdottomasti tästä rallista Suomen kärkeen. Tullaan hyvällä ajolinjalla. Ja ollaan Harjun päällä toisen kerran, laskeudutaan alaspäin. Ja kellokin on nyt sitten tulospalvelussa laitettu oikeaan asentoon. Ja uran toistaiseksi ainoa voitto, siis tuo vuoden 2017 Suomen MM-rallin silloisen Neste Rally Finlandin voitto Toyotalla. Ja nyt onnistuessaan aivan ehdottomasti Esu-P on podiumvauhdissa mukana ja voittotaistelussakin mukana. Katsotaan mikä on Lapin kellotus, kun maaliin tullaan. Hänen jälkeensä sitten lähtöpaikalla on Gus Greensmith, mutta me katsomme nyt tietysti aika loppuun asti tämän Esu-Pin menon. Se on ollut hyvää hyökkäystä, 10 sekuntia huutuseen, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ja siitä aivan ehtiä ei ehdi, vaan Huttunen pitää ykköspaikan 0,6 sekuntia ja tekee tismalleen saman ajan. Brittikuljettajan uran toistaiseksi paras sijoitus on Kenian
viime vuoden nelosia. Eli palkintopalli on antanut vielä myös odottaa ja yleensä Pentti onkin ajanut sijoilla kärkikymmenikön ulkopuolella, mihin vauhti sitten Keski-Suomesta riittää. Se selviää 3 seuraavan pitkän kilpailupäivän aikana. MM-sarjassa Green Smith tänne tultaessa siis 28 MM-pisteellä. Ja merkille on myös pantavaa Green Smithin uralta sekin, että kartturit ovat vaihtuneet viime vuosina ja viime aikoina aika tiuhaan. Nyt siis Jonas Andersson rinnalla, mutta tuttuja karttureita tai monia karttureita on nähty siellä viime vuosina. Muitakin. Ja katsotaan Takamoto katsotaan voittajana Ervinen Kirinoville ja Kalle Romanperä. Ja Greg Green täytyy ehdottomasti nostaa kyllä tämän rallin myös aivan tuohon kärkilaiston joukkoon. Greg Green on jalkautunut aina Joo, Greenillä on ollut tämä parhaimmillaan ihan kärkitaistossa mukana viimeisenä päivinä vielä taistellut jopa rallin voitosta ja Green on aika tiukka paikka siinä mielessä, että siellä on oikeasti ollut tuloksia on ollut vähän voittanut tämä vuosi Greenillä ja siinä on nyt aika kova kirittäjä, että jos Huttunen pystyy lyömään sinne kunnon kiilaa väliin, niin siinä tulee vähän mietittävää tuonne R-Sportinkin suuntaan, että onko oikein kaverit ajamassa rallia ja pieniä juttuja on tullut tästä jo edeltävinä viikkoina, että siellä ollaan huolissaan siitä, että iskukyky ei riitä riittävän leveällä rintamalla ja tähän varmaan Huttunen tulee ihan oikein näin aivan varmasti on maaliin ja jää 2,3 sekuntia Huttusesta. Sekin on Huttuselle ihan hyvä viestiä. Viime vuoden sektorallin 32-vuotias irlantilainen matkassaan Fortumaan ralli ykkösellä. Green on ja saman tilan tietysti vielä kysymysmerkki, ehditäänkö Fordilla aivan sinne kuumimpaan voittotaisteluun mukaan? Tokkopa aivan sinne, mutta kärkikolmikkoon, kärkiviisikkoon ehdottomasti, kun Greg Green yhdessä Bonaglin kanssa tulee ja sitten vähän saa Skodan tuommoinen mikä paali se on, mutta ei ole ihan niin kuin heinäpaali kuitenkaan, vähän kevyemmän näköinen. Tai jotain, ei ollut kuitenkaan kuin heinäpaali, jos ollaan tämmöisiä maalaispoikia, niin sen verran kevyesti se siitä liikahti ja ei Greenin autoon kovin pahaa jälkeen siitä kuulu, mutta etukulmaa vähän siihen saa osumaan ja sieltä sattumaan. Greenhän haki pitkään läpimurtoa Hundalta huoltelleen kolmoskuskina Danny Surdun kanssa. Sitä ei Hundalta löytynyt ja tälle kaudelle irlantilainen siirtyi sitten. Keskeytys Kroatiasta. Irlantilainen oli 4, Portugalista 8 ja Italian Sardiniassa 2 ja se tämän kauden paras sijoitus onkin, mutta viime vuonna Green ajoi Virosta ja täällä hyvin 3 joukosta ja myös jo 2016 Green oli täällä 3 siis silloin Citroenilla. Eli irlantilainen todellakin viihtyy hyvin täällä Keski-Suomen sotaränneissä ja kyllähän tuo Italian kakkosia osoitti senkin, että myös Fordin vauhdillisesti on ihan hyvässä iskussa, kun kaikki menee nappiin. Greg Green hetken kuluttua tuossa maaliin, kun Toyota-kuljettaja Takamoto Katsuta on sitten lähtöpaikalla seuraavaksi numerolla 18. Toyota Gazoo Racing-tiimin kolmoskuski. 29-vuotias Takamoto siellä, kun kello käy Huttusen aikaan, siihen ei ehdi, se upeutuu näin.
snakken ned og lave den. Tak, det tager nakken over. Hvad? Tak, det tager nakken over. Vuonna 2016 ensimmäinen pohja-aika viime vuonna Monzassa, itse asiassa 2020 Monzassa ja sektoraalisesta viime vuonna. Keniasta jo tällä kaudella kolmas ja nelosijat kirjattu Ruotsista ja Portugalista. Ja itse asiassa korokepaikkaa tarjoltiin Takamoto Katsutalle Safari Rallia ennen Portugalissa, mutta japanilainen taipui lopulta viimeisellä EK:lla silloin kokeneelle rattimeelle Dani Sordolle. Mutta nyt Takamoto Katsuta on sitten uudessa kilpailussa liikkeellä. Sektoralli Finlandin yleisöerikoiskokeella ja Huttusen pohja-aika siellä taululla edelleen komeilee ykkösenä, eikä sitä tule Takamoto kyllä täällä rikkomaan. Mutta kuinka lähelle sitten lopulta tuota Huttusen pohja-aikaa hän pääsee, niin se on iso kysymysmerkki kilpailun kärjessä. Huttunen sitten Esa Lehtalahti Löfven. Kyllä, Huttunen nopeimpana Fordina luonnollisesti tuolla listalla ja se on tietysti ihan hyvä alku. Katsotaan, joka nyt siis ajaa Harjun yleisöerikoiskoetta, on ajanut kauden 7 ensimmäisestä kisasta aina maaliin ja sijoitukset 3-8, eli ihan kelpopisteitä on Takamoto Katsuta Toyota-tiimille tuonut, mutta ainakin huhu kertoo, että Toyotalla jo kasvatetaan uusiakin japanilaiskuljettajia ja etsitään seuraavaa japanilaista Toyota-kuljettajaa sitten jatkamaan Takamoto Katsutan hyvää työtä, kun Katsuta lähestyy jo maalia, kun me käännämme katsetta samaan aikaan jo tuonne lähdön puolelle. Vuoden 2019 rallin maailmanmestari, viime vuoden sektorallin kakkonen, vuoden 2020 Jyväskylän voittaja, kun Takamoto tulee maaliin ja tekee sen pohjaajan. Älä mene Heinosen poika katselemaan asioita liian aikaisin. Takamoto Katsuta tulee ja ottaa pohjaajan. Tänään on liikkeellä. Eli vuoden 2019 rallin maailmanmestari, viime vuoden sektorallin kakkonen ja vuoden 2020 Jyväskylän voittaja. 35-vuotias virolaisyrittäjä voittajana Martti Järviojan kanssa. Hyundai i20 ralli ykkösellä liikkeellä. Virolaiskakku on nyt tämän sarjasta 4. Ja mikä on tänäkin hyökkäystä? Tullaan tiukasti ja tullaan ahnaasti. Tuon kärkipaikka vaihtuu siis edellisellä vedolla. Ja se kärkipaikka kirjoitetaan Takamoto Katsutalle. Ottaako Oittanäksen sitten saman tien omiin niminsä? Ainakin hyökkäys on kova, isku on kova ja vauhtikin näyttää siltä. Oittanäk on kokenut Suomen MM-rallinkin kävijä, tietysti yksi rallin MM-sarjan tämän hetken kokeneimpia kuljettajia tässä aivan kuumimmasta ryhmästä. Kalusto ei ole ollut aivan sellaista, mitä tänäkin itselleen odotti, kun mies painaa sitten Secto Automotiven portin alta ja lähtee pätkän jälkimmäistä puolikasta taittamaan ja tekee sitä kyllä hyvällä sykkeellä. Oittanäk yhdessä Martin Järveojan kanssa Hyundai i20 ralli ykkösellä. Ja nyt sitten Takamoto Katsutan pohjalta. Sekunnin erolla Jari Huttuseen.
kun Tänäkki tulee ja Tänäk tulee kovaa. 1,5 sekuntia kovempaa tuonne väliaikaa kuin edellä menneen Huttunen ja Katsuta ja Voit Tänäkin hyökkäys on tänne yleisöerikoiskokeille hurja ja keskittyneen näköinen mies istuu siellä Hyundai ratissa, tullaan Jyväskylän kaupungin sikaanille ja näin. Mies varmasti janoaa täällä kärkikolmikkoon, miksei jopa sitä voittoa ja ottaa pienen puskun, taitaa käydä kiinni siinä. Käy takakulma itse asiassa taisi olla se mikä siellä otti. Katsotaan saadaanko tuosta vielä jotain mitä siellä ei ihmeellistä, ainakaan kovin näkyvää vauriota tullut, mutta pieni pusu siinä saadaan kun tullaan sitten maaliin ja kello tikittää ja saadaan pohja-aika 1,4 sekunnin marginaalilla. Voit Tänäk ottaa kilpailun kärkipaikan. Ladies and gentlemen, we have a new fastest driver in numerolla 33 on liikkeellä ja katsotaan mikä on Evansin vauhti. Viime vuoden Suomen MM-rallin voittaja 33-vuotias Elfin Evans yhdessä maamiehessä Scott Martinin kanssa. Evans on ollut viime vuonna nopea mies ja nyt sitten hyvällä sykkeellä lähtee myös Evans Toyotalla tänne Harjun erikoiskokeelle ja lähtee tavoittelemaan tuota Tänäkin pohja-aikaa. Tänäk ottaa kärkipaikan tänne Se ei ole hyvä, jos haet sitä. Harjulle ja sitä aikaa nyt sitten tavoittelee. Se oli Tuomisen Tomi siinä. Seuraavaksi Elfin Evans Scott Martinin kanssa. Tällä kaudella Evans on ollut 3-2 Portugalissa, Safarissa ja Estissä. Ei siis vielä kaudelle avausvoittoa ja näin ollen nämä pisteistä kolmantena ruvan perän ja Chirinovillin takana tällä kaudella ei Evans ole ollut viime kauden tapaan aivan yhtä tasaisen varma oikeastaan vähän kaikkea muuta on tämä Evansin kausi 2022 ollut. Montessa keskeytys, Ruotsissa keskeytys, päätöspäivänä ja Kroatiassa rengasrikkoja, Salviniassakin tekniikkamurheita. Sitä varmasti janoaa. Mutta on jäänyt tänäkin sitä 2,2 sekuntia Huttusesta 0,6 sekuntia tuolla ykkösmitillä. Eli ei ole tänäkin Huttusen eikä Takamoto Katsutankaan vauhdissa Elfin Evans. Nyt täällä Harjulla Evans tulee hyvää kyytiä. Hänen jälkeensä sitten Chirinovil ja sitten Kaalueen Rovanperä tulee. Mutta me katsotaan Elfin Evansin veto tietysti loppuun asti. 2 minuuttia 20 sekuntia täyttyy juuri nyt ja Evans jatkaa. Ja katsotaan miten viime kauden voittaja tämän Harjun selvittää maaliin. Ja tietysti sitten huomenna aamulla jännitetään mikä on Elfin Evansin vastaus kun lähdetään näille pitkille erikoiskokeille. Laukaa aamulla kello 8, Lankavaa 9 ja ne uusintoina sitten puolen päivän puolin maaliin. Ja jää 2 sekuntia Evans Tänäkissä ja jää itse asiassa myös Huttusesta, eli Evansin avauksen jälkeen sisältää seitsemän ajetun MM-rallin jälkeen Chirinovil, belgialaiskuljettaja Hyundai i20 ralli ykkösellä Martin Hylkin kanssa ja näin on Chirinovil liikkeellä. Siis lukea 80 enää lähinnä teoreettista laskeskelua, mutta seurataan, jännitetään, katsotaan loppuun asti. Tekniikka on kiusannut
tapahtunut myös Dovillea kuluvalla kaudella, mutta myös ajovirheet ovat olleet Chirinovillin kiusana. Tällä kaudella 2022 paras sijoitus, Ruotsin kakkostila, Kroatian kolmossija ja ne myös ainoat belgialaisen palkinton pallisijoitukset tältä kaudelta ja eroa M-sarjaa johtavaan Rovanperään siis tuo 83 pistettä. Rovanperä on tehnyt huikeaa työtä. Noville kohta saa ensimmäisen puolikkaan Harjulta vedettyä, kun me tietysti käännellään katseita sitten tuonne lähtöön. Otetaan Suomen lippuja esille, otetaan torvet esille, otetaan Toyota-liput esille. Kohta se hetki on, arvoisa yleisö, mitä me olemme tietysti odottaneet. Numerolla 49. Jonne Halttusen kanssa, mutta katsotaan Chirinovillin veto. Avaus kuitenkin sitä ennen. Noville tulee tuonne ykkösplitille ja tekee itse asiassa sinne pohjaajan. Noville tulee erittäin hyvin tuonne ykkösplitille 0,3 sekuntia. Tänäkkiä nopeampi, 1,9 sekuntia Huttusta nopeampi. Ja tulee hyvällä hyökkäyksellä Chirinovillekin tätä Harjun vaativaa. Ja nyt siis lähes tuplaten pidempää yleisöerikoiskoetta torstain jo vähän hämärtyvässä illassa. Viilenevä tämä ei vielä ole, vaan ihanan lämmintä kesäähän tämä Suomen syvi meille tarjoaa ja sillä sitten jaksetaan niitä syksyn pimeämpiäkin aikoja läpikäydä, mutta nyt me tietysti jännitetään, mikä on Chirinovillin aika, kun maaliin tullaan. Kello tikittää tänäkin 10 sekuntia aikaa, 8 vielä ja taitaa tulla kyllä sieltä uusi pohja-aika tähän kirjataan. Millä ei se kello pysähtyy tähän 1,2 sekuntia ottaa Chirinoville itselleen kilpailun kärkipaikan. Kun arvoisa yleisö, kaikki huutaa Kalle Lujaa! Voitot Ruotsissa, Kroatiasta, Portugalista. Se oli jo siis se hattutemppu. Sitten Safarista ja viimeksi Virosta. Montesta 4 linjasta 5 ylivuotoisarjan kärkien. Otikin Safarista Kalle Rovanperä, Jonne Halttusen kanssa. Kirja Ralli ykkösellä. Ja tulee kova! Erittäin hyvällä hyökkäyksellä Kalle Rovanperä avaa tämän meidän yleisöerikoiskokeen. Ja Markku Alén on katsomassa ja Markku Alén miettii tuolla katsomon puolella, että tuohan nyt vasta sitä maksimumatakkia on, jos mikä. Kalle Rovanperä tulee sieltä Jonne Halttusen kanssa. Ensimmäinen minuutti täyttyy ja Rovanperä on erittäin kovassa iskussa. On ottanut 45 erikoiskoe voittoa tällä kaudella. Elfin Evansilla 21, Oit Tänäkillä 19. Ottaako Rovanperä sen 46. EK-voiton nyt täältä Harjulta? Sitä haetaan tiukasti. MM-sarjassa toisena olevaan Novillen ero Toyota-kuski Kalle Rovanperään on siis jo tuo 83 pistettä. Rovanperä ei täältä Suomesta voittoa tarvittisi tuon MM-taisteluun. Rovanperä tulee ja nyt ei nostella, nyt hylkätään. Kalle Rovanperä kovassa iskussa. Kolmas kokonainen MM-kausi käynnissä. Itseluottamus 110% ja voiton närkä vähintäänkin samaa luokkaa. Ja Kalle Rovanperä tekee hyvää työtä. Ja yksi juttu on sellainen, mitä Kalle Rovanperä ei tänä viikonloppuna pysty ottamaan. Se pysyy Simo R. Lamppisella. Simo R. Lamppinen säilyy kaikkien aikojen nuorimpana Jyväskylän voittajana joka tapauksessa. Kalle Rovanperä ei sitä pysty tänä vuonna enää ottamaan. Viime vuonna hän olisi sepannut, mutta se mestaruus, se kruunu säilyy Simo R. Lamppisen
Lappisen päässä ja Simo on myös tätä harjua seuraamassa. Kalle Rovanperä tulee, kello tikittää 5 sekuntia Növille pohja-aikaan. Ei taida ehtiä Növille pohja-aikaan, ei ehdi. Tänäkin siinä katsotaan ja katsotaan sitä 2,7 sekuntia. Menee Huttusen edelle 4. Kalle Rovanperä. Arvoisa yleisö, ravikuvat aplodit!